No niin, tervetuloa tähän Osaamismerkit käyttöön webinaarisarjan kolmanteen osaan. Mun nimi on Lotta Pakanen ja tuun tuolta Oulun ammatillisesta opettajakorkeakoulusta ja juhlin osaamismerkkien kanssa tämmöistä 12-vuotista historiaa tänä vuonna, eli on ollut mukana ihan sieltä alusta pitäen osaamismerkkien kanssa ja silloin Erikin kanssa aikanaan osaamismerkkejä Suomeen tuotiin ja siitä lähtien niin ollut kyllä sitten jotenkin myyty näistä osaamismerkeistä ja ihana jotenkin huomata, että edelleenkin osaamismerkit on näin tärkeä osa omaa työtä, vaikka aikaa on mennyt. Mutta tänään tosiaan itse asiassa meillä on muuten osa 4, mullahan tuossa lukee nyt ihan niin kuin väärin, eli ei suinkaan osa 3, vaan osa 4hän meillä on siis menossa, eli webinaarisarjan viimeinen webinaari. Ja tänään tosiaan on vähän tarkoitus puhua sitten siitä, että no mitäs niille osaamismerkeille nyt sitten tapahtuu sen jälkeen, kun me myönnetään ne osaamismerkit. Eli sehän on semmoinen vähän monta kertaa ehkä vähän semmoinen pullonkaula, jos me ajatellaan organisaatioita, eli me kauhean innolla lähdetään niitä osaamismerkkejä luomaan ja me innolla niitä myönnetään, mutta sitten me ei resurssoida ollenkaan siihen, että me ohjattaisiin, motivoitaisiin, kannustettaisiin niitä osaamismerkkien saajia myöskin näyttämään niitä osaamismerkkejä muille, eli viemään niitä sinne Open Paths Passporttiin ja jakamaan niitä sieltä sitten muille eri tavoilla. Eikä me hirveästi myöskään mietitä sitä, että miten me voitaisiin edesauttaa saman osaamismerkin saajien verkostoitumista. Ja tähän kaikkeenhan on valtavasti erilaisia työkaluja ja välineitä, mitä nyt sitten tänään käydään läpi. Eli nyt kun mietitte siellä omassa organisaatiossa sitä osaamismerkkistrategiaa, mistä ollaan tässä puhuttu, ja niitä erilaisia prosesseja, niin älkää unohtako sitä tärkeää prosessia, mikä käynnistyy siinä vaiheessa, kun se merkki kilahtaa sinne merkin saajan sähköpostiin. Eli hyvin tärkeä vaihe. Ne osaamismerkit ei halua jäädä sinne sähköpostiin makaamaan, vaan ne haluaa, että niitä käytetään. Ne haluaa tulla jaetuksi. Niin hyvin tärkeä myöskin resurssoida siihen, että me kerrotaan, mitä kaikkea niillä osaamismerkeillä voi tehdä. Annetaan esimerkkejä. Kannustetaan, ohjataan siinä, että miten tämä kaikki sitten tapahtuu. Otan ihan tämmöisen niin kuin muutaman askeleen taaksepäin siihen, mitä on noissa aikaisemmissa webinaareissa käyty läpi. Tämä on tuttu kuvio sieltä ihan ekasta, vai oliko tokasta webinaarista, missä puhuttiin niistä asioista, että minkälaisissa konteksteissa niitä osaamismerkkejä sitten yleensä käytetään. Ja siellä mä kuvasin sitä tämmöisen nelikentän kautta. Eli nyt totta kai, jos me ajatellaan niitä osaamismerkkien erilaisia hyödyntämismahdollisuuksia, mihin niitä sitten mahdollisesti sieltä Open Paths Passportista jaetaan, niin tämä totta kai on semmoinen kuvio, mikä antaa ehkä vähän osviittaa siihen, että millä tavalla niitä osaamismerkkejä jaetaan. Nyt jos ajatellaan, että sen osaamismerkin saajan mielessä on se tutkintotavoitteinen validointi, eli hän haluaa hyödyntää saamiaan osaamismerkkejä omissa opinnoissa, niin silloin ihan varmasti osaamismerkki saatetaan jakaa vaikkapa linkkinä omalle opettajalle tai opinto-ohjaajalle, sellaiselle henkilölle, joka päättää sitten erilaisista osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen prosesseista siellä oppilaitoksessa. Mutta et linkki tai sitten tosiaan se osaamismerkki ehkä rakennettuna enemmän tämmöisen portfolion muotoon, mä näytän teille, miten sekin sitten tuossa tapahtuu, niin on varmaan semmoinen hyvin tyypillinen tapa. Kun taas sitten, että jos me ajatellaan, että se meidän merkin saaja hyvin todennäköisesti käyttää sitä osaamismerkkiä enemmän siihen, että hän hakee töitä, eli hän haluaa työllistyä, tai sitten, että hän haluaa näyttää jo olemassa olevalle työnantajalleen sitä, että hänellä on jotain tiettyä osaamista, niin silloin mä ajattelisin, että esimerkiksi LinkedIn on varmaan semmoinen paikka, mihin se osaamismerkki kaikkein luontaisemmin kulkeutuu. Totta kai sitä varmasti laitetaan myöskin linkkinä erilaisiin työhakemuksiin. Se saatetaan nostaa tosiaan osaksi sitten omia tämmöisiä profiileja, mitä nyt on erilaisissa somepalveluissa, mutta LinkedIn varmasti se ykkönen, missä sitä osaamismerkkiä tässä yhteydessä hyödynnetään. Sitten taas ajatellaan sitä sosiaalista validointia, eli se, että mikä merkitys sillä osaamismerkillä on niille meidän verkostoille, yhteisöille, vaikkapa sille meidän niin kuin kollegaverkostolle, joka on siellä ympärillä, tai meidän asiakkaille, kenelle me ikinä halutaankaan niin kuin näyttää sitä merkkiä niin kuin ilman noita kahta aikaisempaa
aikaisempaa hyödyntämistapaa, niin hyvin usein näkee, että osaamismerkkejä tosiaan liitetään vaikkapa osaksi PowerPoint-esityksiä. Te näitte tuossa munkin kansidiassa, eli siellä oli ne kolme osaamismerkkiä, mitkä mä tykkään sinne aika usein aina laittaa näkyville, ja sitten niiden kautta tuon esille sitä omaa osaamista. Tiedän, että muun muassa tämmöinen valtakunnallinen digituki ja verkosto liittää osaamismerkin sähköpostin allekirjoitukseen, ja sillä tavalla, kun he ovat yhteyksissä omiin asiakkaisiin ja ohjattavasti, niin tekee sitten sitä osaamista näkyväksi. Eli se sähköpostin allekirjoitus on myöskin aika mainio. Silloin, jos mä itse lähden johonkin seminaariin ja pystyn itse vaikuttamaan, tai mulla on semmoinen vaikkapa niin kuin nimilappu, niin mä itse printtaan mun osaamismerkkipassin QR-koodin ja liitän sen sitten siihen mun nimilappuun. Ja sitten jos joku haluaa mun kanssa verkostoitua, niin mä en jaakaan sitten semmoista paperista käyntikorttia, vaan mä sanon, että tosta voit skannata ja pääset kurkkaamaan mun Open Patch Passportin profiilia. Eli ehkä tosiaan vähän riippuen siitä, että mikä se meidän tarkoitus on, mihin me sitä osaamismerkkiä halutaan käyttää, niin me hyvin todennäköisesti ehkä jaetaan sitä vähän erityyppisesti. Ja onkin nyt hyvä sitten ehkä niinku hahmottaa ne kaikki mahdolliset tavat, miten me voidaan sitä osaamismerkkiä jakaa muiden nähtäväksi. Ja olen kuullut myöskin siitä, että me tehdään digitaalisesta osaamismerkistä jälleen kerran rintanappi. Ei sekään mitenkään tämmöinen niinku, outo tapa ole toimia, eli aika monessa hankkeessa näkee, että kun siellä on luotu osaamismerkki, niin sitten samalla sitä osaamismerkkiä markkinoidaan niin, että siitä tehdään rintanappi, tai siitä tehdäänkin joku tämmöinen niin kuin fyysinen todiste sen digitaalisen todisteen rinnalle. Ja totta kaihan se osaamismerkki voi sitten myöskin itselleen sieltä PDF-nä käydä tallentamassa aina sieltä passista, eli jos haluaa semmoista digitaalista muotoa hyödyntää. Yes. Ja tämä nyt ehkä sitten vielä niinku sellaisena ajatuksena, että nyt me tänään me ollaan niinku nyt enemmän tosiaan siellä passportin puolella. Eli me ollaan nyt, jos ajatellaan tätä ekosysteemiä, tätä missä on meillä erilaisia järjestelmiä ja erilaisia käyttäjärooleja, niin me ollaan nyt oltu noissa aikaisemmissa webinaareissa enemmän siellä Factorin puolella. Eli tosiaan nyt mietitty, että miten se merkki luodaan ja mitä kaikkea sinne pitää laittaa, mutta tänään me nyt sitten mennään enemmän sinne passportin puolelle, eli sinne sen vastaanottajan puolelle. Mutta nyt täytyy tosiaan huomata, että nämä kaksi järjestelmää myös alkaa integroitua toisiinsa, eli Erik tuossa teille myöhemmin vähän myös kertoo, niistä tulevaisuuden askelista, mitä tuolla passportin puolella on, mikä tarkoittaa sen, että niinku rajat hälvenee sen yksittäisen käyttäjän näkökulmasta ja me päästään myöskin organisaatioina entistä paremmin ohjaamaan ja katsomaan, mitä niille meidän osaamismerkeille tapahtuu. Mutta tämä vielä tämmöisenä nyt, niinku, tämä kuvio käytiin läpi jo tuossa aikaisemmin, mutta ehkä vielä semmoisena fokusointina, että nyt mennään tosiaan sitten sinne passportin puolelle. Ja tässä nyt sitten vielä yksi kuva siitä, että missä kaikkialla sitä osaamismerkkiä voikaan nyt sitten jakaa. Eli vähän nyt ehkä vielä kertauksena. Siellä on sitä sosiaalisesta mediasta ihan rajapintoihin asti. Eli voidaan ajatella, että se skaala on aika suuri. Et ehkä se semmoinen niin kuin kevyin tapa jakaa se osaamismerkki voisi olla se, että me heitetään se vaikkapa jonnekin Facebookin tai Twitterin uutisvirtaan ja ilmoitetaan siellä, että hei, mä olen saanut tällaisen merkin. Et se on semmoinen hyvin, mä kutsun sitä niin kuin kevyeksi tämmöiseksi helpoksi näppäräksi tavaksi jakaa se osaamismerkki. Mutta sitten kun kehitys kehittyy, niin me päästään yhä enemmän sellaisiin ratkaisuihin, missä me voidaan vaikkapa yksittäistä osaamismerkkiä liikuttaa rajapintojen kautta erilaisiin järjestelmiin. Tulevaisuudessa meidän osaamismerkit voi rajapinnan kautta liikkua vaikkapa työmarkkinatorille. Ne voi liikkua ne voi liikkua periaatteessa mihin tahansa tämmöiseen järjestelmään, mitä meillä käytetään oppilaitoksissa, kansallisesti, työnhakuun. Kaikki on periaatteessa mahdollista myöskin tuon rajapinnan kautta. Ja mikä on mun mielestä niin kuin kaikkein hienointa, on se, että silloin kun me puhutaan tällaisista niin kuin rajapintaratkaisuista, niin silloin yleensä mukaan tulee myöskin tekoäly, mikä tarkoittaa sitä, että kun se osaamismerkki on täynnä sitä osaamisdataa, niin
silloin näissä eri järjestelmissä oleva tekoälytyökalu pystyy myöskin louhimaan sitä osaamista, mikä niihin merkkeihin on kirjattu, ja pystyy tekemään meille vaikkapa erilaisia mätsäyksiä siitä, että mihin me voidaan sitä osaamismerkkiä hyödyntää. Ja tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoista, eli koska osaamismerkki on digitaalinen ja se pitää sisällään valtavasti sitä osaamisdataa, niin jos me halutaan, niin sitä pystytään myöskin käyttämään erilaisten suositusten ja mätsäämisten tekemiseen. Me ollaan puhuttu aikaisemmin, että osaamismerkeillä on niitä paljon muitakin käyttötarkoituksia. Tämmöinen niin kuin mätsääminen, suosittelu ei ole niistä se ainoa, mutta se on yksi mahdollisuus niiden muiden ohella. Mutta tämmöisiä tausta-ajatuksia nyt tähän alkuun, ja nyt me voitaisiin sitten hypätä tuonne noiden järjestelmien puolelle vähän sen katsomaan vielä, että mitäs kaikkea siellä nyt on. Eli otetaan tuolta tuo mun näytön jako uudelleen päälle, ja nyt ollaan täällä mun nettiselaimessa, ja mä aloitan ihan nyt tarkoituksella kuitenkin vielä täältä Factorin puolelta. Ja ihan sen takia, että mä näytän teille pikkasen, että miten täällä Factorin puolella pystyy nyt pikkusen tekemään jonkinnäköistä tutkimustyötä siitä, että miten niitä meidän myöntämiä osaamismerkkejä on hyödynnetty. Eli teillähän näkyy tosiaan täällä Factorissakin tämä raportit-osio. Tästä me ei nyt olla vielä aikaisemmin puhuttu. Eli täällä raportit-osiossa pääsee näkemään tämmöisiä kuvioita siitä, että mitä niille teidän osaamismerkeille on tapahtunut. Ja mä käyn täällä kyllä aina katsomassa, otetaan vaikka tuosta nuo meidän merkit, niin käyn katsomassa näitä prosentteja. Eli tämä prosenttihan kertoo sen, että kuinka moni niistä osaamismerkeistä on, kuinka moni niistä osaamismerkeistä on otettu vastaan ja kuinka moni osaamismerkki on jäänyt sinne ihmisen sähköpostiin. Niin tämä on mun mielestä tämmöinen niin kuin, hyvä tapa tehdä semmoista ihan niin kuin perustason tsekkausta. Eli jos rupeaa näyttämään siltä, että tuo harmaa palkki on hirveän iso, mikä tarkoittaa silloin sitä, että te olette kyllä myöntäneet niitä osaamismerkkejä, mutta että niitä ei ole kukaan koskaan sieltä sähköpostista klikannut ja ottanut vastaan, niin silloin tietenkin kannattaa miettiä, että mikä siihen on syynä. Onko syynä se, että meillä on vaikkapa pro-taso, joka mahdollistaa myöskin sen, että sen osaamismerkin voi itselleen ottaa PDF-nä, mutta senkin pitäisi periaatteessa kuitenkin niin kuin nykyisellään näkyä tuolla, vai onko niin, että se, joka on saanut sen osaamismerkin, ei ole oikein tiennyt, mitä sille pitäisi tehdä. Ja jos on näin, niin silloin totta kai kannattaa siihen kiinnittää huomiota, että miten me saataisiin nämä prosentit suuremmaksi. Mulla aina sydän läikähtää, kun mä katson, että täällä on tämmöisiä 100-prosenttisia vihreitä palkkeja, mikä tarkoittaa silloin sitä, että se osaamismerkki on myöskin otettu vastaan. Totta kai voi myöskin miettiä, että jos te olette ohjanneet ja siltikään sitä osaamismerkkiä ei oteta vastaan, niin se saa saattaa myös silloin olla viesti teille, että ehkä ne osaamismerkin saajat ei koekaan, että tämä on meille hirveän merkityksellinen merkki. Eli kuvastaa taas sitä, että kyllähän teidän pitäisi merkkiä suunniteltaessa ottaa ne merkin saajat mukaan siihen merkin suunnitteluun ja tehdä sellaisia merkkejä, jotka on heille hyvin merkityksellisiä. Mutta tätä kannattaa ehdottomasti käydä täältä katsomassa. Mutta sitten taas se, että mitä tosiaan tapahtuu sen jälkeen, kun se merkki on otettu vastaan, niin täältä löytyy tämmöinen niin kuin yksittäinen diagrammi myöskin siitä asiasta. Mutta nyt jos me halutaan niin kuin tätä lähteä tarkemmin tutkimaan, niin tähän on taas nyt sitten niitä työkaluja siellä Passportin puolella. Eli jos ja kun me halutaan tutkia sitä merkin matkaa, että mitä sille tapahtuu sen myöntämisen jälkeen, niin ehdottomasti sinne Passportin puolelle kannattaa mennä. Sinne kannattaa mennä jo nyt ihan tällaisena niin kuin yksittäisenä käyttäjänä, mutta mä näytän teille nyt myöskin, että miten sinne voi tehdä tämmöisen niin sanotun ympäristön sille teidän omalle organisaatiolle. Milloin te sitten pystytte niin kuin ihan organisaatiotasolla vähän tarkemmin myöskin tarkastelemaan, että mitä kaikkea siellä tapahtuu. Yes. Mut siirrytäänpä sitten sinne Passportin puolelle. Eli nyt ollaan sitten täällä Passport-palvelussa ja
Tämähän tosiaan, niin kuin tuossa lauseessa heti etusivulla lukeekin, niin on ilmainen. Eli tuonne factoryin hän piti sitten olla se lisenssi vähän riippuen siitä, että minkälaista volyymia ja tarpeita teille sille osaamismerkeille on. Mutta tämä passportti on käyttäjille ilmainen. Ja mulla on tänne siis oma tunnus, millä mä teen oikeastaan kahdenlaisia asioita. Mä oon täällä omalla ihan henkilökohtaisella tunnuksella sisällä, totta kai itse kerryttämässä itselleni osaamismerkkejä, mutta myöskin tekemässä vähän semmoista tutkivaa työtä siitä, että mitä niille mun itse myöntämille osaamismerkeille tapahtuu. Eli mä oon vähän kaksinaisella roolilla sillä samalla tunnuksella. Mutta tosiaan suomenkielinen saa myöskin monikielisenä, eli sillä tavalla helppo käyttää. Jos teillä on osallistujia, jotka on aikaisemmin keränneet osaamismerkkejä johonkin toiseen paikkaan, esimerkiksi sinne backpackiin, mikä oli silloin aikanaan Motsilla ylläpitämä ja nykyään taitaa olla Badgerin backpacki. Mutta jos teillä on siellä niitä osaamismerkkejä, niin nehän pystyy sitten tänne myöskin tuomaan. Eli on hyvin näppärä myöskin sitten kerätä niitä, mitä on mahdollisesti kerännyt jo johonkin eri paikkaan, niin ne on sitten helppo tuoda tänne samaan paikkaan. Mutta katsotaan, mitä kaikkea täältä löytyy. Mä oon täällä ihan Google-tunnareilla sisässä. Näin, eli täältä nyt avautuu tämmöinen työpöytä, mikä kertoo nyt mulle hyvin niin kuin monella eri tavalla, että mitä täällä tällä hetkellä tapahtuu. Eli täällä on niin kuin toisella puolella on niitä aktiivisia tapahtumia, mitä täällä passportissa tapahtuu, ja sitten taas täällä oikealla puolella on sitten niitä minun omia henkilökohtaisia tapahtumia ja tietoja. Eli tämmöinen vähän niin kuin dashboardi, mistä niin kuin saa näppärästi ja nopeasti tietoa. Et käyn täällä aina välillä katsomassa, että no kuinka monta merkkiä mulla nyt olikaan ja niin edelleen. Eli tätä kautta saa semmoisen kokonaisnäkymän siitä, että mitä täällä tapahtuu. Ja täältä löytyy sitten ylhäältä erilaisia valikoita, että mitä kaikkea täällä pystyy nyt sitten tekemään. Ja mä voisin oikeastaan ensin vähän näyttää näitä valikoita, mitä täällä on, ja kurkataan sitten, miltä näyttää se ympäristö. Mä voin teille ihan niin kuin pikaisesti näyttää jo tässä välissä, että vähän niin kuin Teamsissa on ne eri organisaatiot näkyy sieltä, kun te painatte Teamsissa sitä omaa kuvaa tuolta oikeasta yläreunasta, niin täällä on vähän niin kuin samaa logiikkaa, eli mä voin täältä vaihtaa ympäristöä täältä mun kuvakkeen alta. Eli mulla on täällä muutamia tämmöisiä testiympäristöjä, muutamia semmoisia, mihin nyt sitten ollaan niin kuin ihan oikeasti jotakin lähdetty rakentamaan. Mutta tosiaan mä tykkään tätä jotenkin kuvata tämmöiseksi hyvin niin kuin Teams-tyyppiseksi tavaksi, niin täällä eri ympäristöjen välillä toimia. Mutta nyt kun ollaan täällä ihan Open Patch Passportin täällä perusympäristössä, niin silloin tässä on tämmöinen sininen palkki, niin siitä tunnistan, missä ollaan menossa. Mutta täältä tosiaan, jos lähdetään liikkeelle, mä tykkään lähteä liikkeelle täältä galleriasta, koska tämä galleria on nyt se aarreaitta, mistä löytyy niin kun lähes kaikki Suomessa myönnetyt osaamismerkit. Eli tämä on semmoinen paikka, missä voi käydä benchmarkkailemassa. Eli täältä voi tosiaan nyt lähteä sitten etsimään niitä osaamismerkkejä. Mä käyn täällä, sanotaanko viikoittain, etsimässä avainsanalla. Meni vahingossa digitaidot etsimällä avainsanalla digi. Näin. Ja käyn katsomassa, että no minkälaisia uusia osaamismerkkejä meillä Suomessa on tästä aiheesta tehty. Eli mun työnkuvaan kuuluu se, että mä kehitän erityisesti digiosaamisesta merkkejä, niin tämä on kaikkein paras tapa käydä vähän tekemässä sitä benchmarkkausta, että mitä täällä niin kuin tällä hetkellä tapahtuu. Joskus toi avainsana ei tuota sitä kaikkein parasta koska vähän niin kuin harmillisen usein, kun osaamismerkkejä luodaan, niin ne avainsanat jätetään laittamatta, vaikka mun mielestä ne on äärimmäisen tärkeitä, koska ne juuri niin kuin helpottaa se osaamismerkin löytymistä sitten täältä galleriasta. Niin saatan sitten tehdä sillä tavalla, että mä lähden hakemaan ihan, että löytyykö digisanaa merkin nimestä. Ja nyt kun me katsotaan, niin täältähän löytyy ihan hirmuinen määrä osaamismerkkejä, missä mainitaan digi, mutta että se nyt ei vaan niin kuin sattunut olemaan siellä avainsanalistalla mukana. Eli täältä käyn katsomassa, että mitä uusia osaamismerkkejä tällä hetkellä Suomessa on olemassa tähän liittyen.
Joskus saatan tehdä myöskin ihan sit semmoista niin kuin organisaatiokohtaista benchmarkkausta, eli saatanpa vaikka sit käydä niin kuin katsomassa, toki tiedän mitä meillä itsellämme on, mutta otan täältä sitten jonkun toisen ammattikorkeakoulun ja käyn katsomassa, että no minkälaisia osaamismerkkejä siellä on nyt sitten viime aikoina myönnetty. Totta kai mä voisin tehdä tätä samaa tutkimustyötä myöskin kyseisten organisaatioiden nettisivuilta, mutta täältä mä löydän huomattavasti näppärämmin kaikki, mitä tapahtuu ja pystyn sitten käydä katsomassa, että minkälaisia merkkejä on olemassa. Eli suosittelen tätä aivan ehdottomasti. Eli kun lähette tuonne Passportin puolelle, niin täällä galleriassa kannattaa kyllä ihan ekana käydä vähän katsomassa, että mitä täältä löytyy. Ja totta kai niin kuin sen lisäksi, että täältä galleriasta löytyy merkkejä, niin täältä galleriasta löytyy myöskin sivuja, eli käyttäjien tekemiä tämmöisiä pieniä portfolioita. Täältä löytyy ihan kokonaisia julkiseksi tehtyjä profiileja, eli jos haluaisin verkostoitua jonkun toisen kanssa ja niin edelleen. Eli täällä voi myöskin käydä katsomassa muita tämmöisiä julkiseksi asetettuja asioita täältä gallerian kautta, mutta mun ehdoton lemppari on tosiaan lähteä sitten tätä kautta niin katsomaan, että minkälaisia osaamismerkkejä on. Tänne voi myöskin tänne Passporttiin laittaa markkinointiin tai tämmöiseen niin kuin mainostukseen niitä merkkejä, mitä teillä on. Eli täällä on sitten myöskin tämmöinen alavalikko kuin haemerkkiä. Eli täältä mä voin myöskin sitten päästä käsiksi saman tien aina merkkihakemuksiin, mitä tänne on tuotu. Mutta toki täytyy muistaa aina se, että välttämättä kaikki ei ole kuitenkaan sellaisia, mitä juuri minä pystyn tuosta noin vaan hakemaan, että ne aina edellyttää jotakin, mutta hyvä tapa myöskin sit markkinoida niitä omia merkkejä. Joskus laitan joitain merkkejä ja profiileja myöskin tänne seurantaan, eli semmoisia niin kuin itseä kiinnostavia juttuja, eli näen sitten kootusti, että mitä joillekin sellaisille merkeille, mistä mä itse olen kiinnostunut, niin mitä niille tällä hetkellä tapahtuu. Mutta sitten ne mun omat merkit, ne löytyy sitten täältä ylhäältä merkkivalikosta, ja se nyt tässä vähän aikaan ruksuttaa, mutta sieltä ne nyt tosiaan sitten löytyy. Ja täältä omista merkeistä siis löytyy nyt ne kaikki minulle myönnetyt osaamismerkit. Nämä ei ole nyt sellaisia merkkejä, mitä minä itse olen myöntänyt, vaan nämä on merkkejä, mitä minulle on henkilökohtaisesti myönnetty. Ja täällä tosiaan nyt näkee, että osassa merkeistä mulla on tuommoinen lukon kuva ja osassa merkeissä mulla on tuommoinen maapallon kuva. Ja nythän just tuossa äsken puhuttiin, että se ensimmäinen pullonkaula on se, että me saadaan ne meidän myöntämät merkit tänne Passporttiin. Eli me saadaan ohjattua ja motivoitua merkin saajat niin, että se merkki tänne ilmestyy. Ja sitten se toinen pullonkaula on se, että miten me saadaan merkeistä näitä lukonkuvia pois. Eli suomalaisella on ehkä semmoinen tapa, että kun hän jonkun merkin saa, niin hän kyllä sen tänne Passporttiin vielä saattaa viedä, mutta sitten se pistetään lukolla kiinni, ettei sitä kukaan ulkopuolinen vaan missään nimessä pääse ikinä katsomaan. Mullakin on täällä paljon näitä lukonkuvia, koska mä testaan paljon merkkejä, enkä halua sitten tietenkään lähteä julkiseksi jakamaan sellaisia merkkejä, mitä mä en ole itse aidosti saanut, niin mulla on sen takia täällä paljon nyt näitä lukonkuvia. Mutta ehdottomastihan meidän pitäisi kannustaa siihen, että se merkki olisi julkinen, mutta se sana julkinen on monta kertaa sellainen, mikä nyt sitten jännittää. Mutta jotta sitä merkkiä voi jakaa jonkun toisen nähtäväksi, niin sen pitäisi olla kuitenkin julkinen, muuten se ei onnistu. Ja siinä vaiheessa, kun se merkki tänne Passporttiin tuodaan, niin se pyydetään asettamaan se yksityisyys. Ja siellä on nyt niin kuin oletusarvona muistaakseni, että se on julkinen, mutta totta kai se joku voi sitten sieltä käydä myöskin muuttamassa niin, että se näkyy vain ainoastaan itselle. Mutta se on myös yksi semmoinen kannustuksen paikka, että kannustetaan niin, että ne merkit on julkisia, jotta niitä pystyy sitten myöskin täällä jakamaan. Mutta joo, täältä löytyy jos minkä näköistä, eli tämä Passporttihan kerää yhteen eri organisaatioiden myöntämät merkit, kunhan ne on myönnetty samalle sähköpostiosoitteelle. Jos on käyttänyt useampaa eri sähköpostia, niin ne pystyy kyllä sitten yhdistämään. Mutta just hyvä puoli on se, että tämä ei ole kuitenkaan sillä tavalla niin kuin organisaatiokohtainen tämä oma merkkikirjasto, vaan täältä löytyy sitten ihan sulassa sovussa kaikkien myöntämät merkit.
Ja nyt jos me sitten vähän kurkataan, että miltä tuommoinen yksittäinen merkki näyttää, otetaan vaikka tuo laatu ja vastuullisuus nyt tuolta. Eli näkyyhän tuo mun pikkuikkuna nyt vai pitääkö mun ottaa uusi jako? Näkyykö se, kun mä avaan sitten tuon merkin? Hyvä, no niin. Eli nyt kun mä avaan tämän minulle myönnetyn merkin, minkä mä oon tänne ottanut vastaan ja hyväksynyt osaksi mun osaamismerkkipassia, niin täällä nyt sitten tosiaan on näkyvissä perustiedot, ja sitten täältä löytyy nyt näitä tärkeitä kohtia. Eli täällä on nyt sitten muun muassa tämä jaa-painike. Eli täällä tämä nyt on mulla valittuna, että tämä on yksityinen sen takia, koska mä tosiaan näitä vähän tässä testailen, mutta tuolta kun mä klikkaan sen julkiseksi, niin mä saan näkyviin nämä erilaiset vaihtoehdot jakaa sitä merkkiä. Totta kai mä voisin myös valita tuommoisen keskimmäisen vaihtoehdon, että se merkki näkyisi vain niille henkilöille, jotka ovat kirjautuneet tänne Open Batch Passporttiin. Mutta nyt jos ajatellaan, että mä haluan jakaa sitä merkkiä vaikka mun työnantajalle, tulevalle työnantajalle, mun opinto-ohjaajalle, niin hän ei välttämättä ole ollenkaan kirjautunut tänne Passporttiin. Eli siinä mielessä tämä julkinen on aina se, mitä suositellaan. Ja täällä on näitä erilaisia tapoja nyt sitten lähteä sitä osaamismerkkiä jakamaan. Eli on näitä somekanavia, joista mä nyt itse henkilökohtaisesti suosittelen tuota LinkedInia. Se osaamismerkki tulee sinne sertifikaattien alle näkyviin, eli saa niinku hyvin tämmöisen näkyvän paikan siellä LinkedInissä. Mutta jos ei sitten halua tehdä tämmöisiä suoria somejakoja, niin täällä on sitten tämä linkki. Eli täältähän se voi irti sen linkin ottaa ja liittää sitten ihan mihin itse kokee tarpeelliseksi sen linkin laittaa. Tai sitten tehdä niin kuin minä, että nappaa tuolta sen QR-koodin ja liittää sen sitten vaikka sinne omaan nimikylttiin, kun käy tuolla eri seminaareissa. Mutta erilaisia tapoja nyt tosiaan jakaa tätä merkkiä muille, niin löytyy sitten tästä valikosta. Täältä pystyy sitten vielä tekemään hieman tämmöisiä asetuksia, että ehkä enemmän tämmöisiä yksityisasetuksia, että nyt kun se merkki kuitenkin on julkinen, että halutaanko, että se oma nimi näkyy siellä merkissä, mun mielestä niin kuin ehdottomasti, että totta kai mä haluan, että mun nimi siellä merkissä näkyy, mutta sen saa myöskin tuolta pois. Haluaako, että ne todisteet, esimerkiksi se todiste, millä sä oot tätä merkkiä hakenut, onko se näkyvissä täällä merkissä, näkyykö siellä sinun saamat suosittelut tai merkin saamat suosittelut ja niin edelleen. Eli tämän tyyppisiä asioita. Lauri kysyy, kuinka eri sähköpostille jaetut merkit yhdistetään. Mäpä näytän sen ihan kohta, kun ollaan käyty tämä merkkivalikot tästä läpi. Sitten täältä löytyy, toisena valikkona löytyy tämmöiset todisteet. Eli täällä on nyt niin kuin mulla näkyvissä tämä hakemuslomake, millä mä oon tätä kyseistä osaamismerkkiä hakenut. Ja sen takia täällä lukee vihreällä merkin myöntäjän arvioima, koska mä oon tosiaan hakenut tätä hakemuksella. Näkyvissä. Mutta jos mä tätä haluaisin käyttää tämmöisenä niin kuin portfoliotyyppisenä työkaluna, niin mä voisin täältä sitten lähteä lisäämään niitä todisteita. Eli mä voisin tehdä tästä vaikka kuinka laajan portfolion. Mä voisin lisätä tänne mun erilaisia linkkejä mun materiaaleihin, mä voisin lisätä tänne videoita, valokuvia, tiedostoja, periaatteessa niin kuin ihan mitä vaan, mikä niin kuin tukee sitä mun osaamista. Koska ne kaikki todisteet on sitten näkyvissä, jos ja kun mä jaan tätä jollekin toiselle henkilölle. Ihan kaikkiin osaamismerkkeihin ehkä nuo niin kuin lisätodisteet ei sovi, mutta mä itse ajattelisin, että sellaisiin osaamismerkkeihin, mitkä niin kuin puhuu juuri jostain tietystä osaamisesta, niin mun on tosi helppo lähteä sen ympärille rakentamaan täällä tämmöinen portfoliotyyppinen ratkaisu. Ja sitten täällä on niitä suositteluja, mikä mun mielestä on aivan erinomainen ominaisuus. Eli mä voin pyytää tälle mun osaamismerkille suosittelua vaikkapa mun kollegalta, mä voin pyytää mun esihenkilöltä, voin pyytää yhteistyökumppanilta, periaatteessa niin kuin keneltä vaan, joka voisi tulla sen mun osaamisen taakse. Eli aikamoinen paketti, jos mietitään, että mulla on esimerkiksi itselläni tuolla osaamismerkki, mikä kertoo, että mä osaan käyttää tekoälyä opetuksessa, niin onhan se aikamoinen niin kuin
pakettiosaamista, mä voisin lisätä sinne todisteita, mä voisin pyytää suositteluja ja sitten mä voisin jakaa se jollekulle eteenpäin ja näyttää, että hei, että tätä kaikkea mä osaan ja mulla on vielä ihmisiä, jotka on tämän mun osaamisen takana. Eli näitä kannattaa totta kai ehdottomasti hyödyntää ja tärkeää on myöskin se, että osaa näistä kertoa niille merkkien saajille. Niin se on mun mielestä yksi tämmöinen hyvin tärkeä asia. Mutta se sähköpostin yhdistäminen, se siis tapahtuu täältä, mennään tänne omiin asetuksiin ja täällä on tämmöinen kohta kuin sähköpostiosoitteet. Mulla on täällä edellisen työpaikan sähköposteja, henkilökohtaisia sähköposteja ja nykyisen työpaikan sähköposteja, eli mulla on täällä 4. Ja täältä sitten voi lisätä se uuden sähköpostiosoitteen, niin sitten pystyy siihen osoitteeseen kerrytetyt osaamismerkit tuomaan myöskin tänne. Eli tämä on tämmöinen... Itsekin tein ehkä alussa, ei se nyt virhe ole, mutta tein tosiaan sen, että saatoin ottaa osaamismerkkejä vastaan johonkin työsähköpostiin. Ja sitten kun vaihtoi työpaikkaa, niin no sinnehän ne jäi. Ja nythän mä sitten totta kai käytän tuota omaa henkilökohtaista postia sitten tuolla. Yes. Mutta ennen kuin näytän vielä sen ympäristön, niin kerron 2 juttua. Eli tosiaan niin kuin sen lisäksi, että mä voin täällä jakaa tämmöisiä yksittäisiä merkkejä, niin mä voin myöskin täällä jakaa kokonaista profiilia tai sivuja. Ja se löytyykin sitten täältä keskeltä. Eli joskushan te saatte samasta teemasta useamman osaamismerkin, tai teillä on joku vaikkapa koulutus, mikä on pilkottu tiettyihin osaamismerkkeihin, ja te haluaisitte näyttää ne kaikki. Ja tuntuu vähän hassulta, että pitäisi sitten lähteä niin kuin osaamismerkki kerrallaan niitä jakamaan jollekin toiselle. Niin tämä sivut on nyt se mahdollisuus, mihin te voitte koota samaan teemaan liittyvät osaamismerkit yhden sivun alle ja jakaa ne sitten kokonaisuutena. Eli mulla on nyt tässä tämmöinen hieman ehkä niin kuin vanha esimerkki, mutta mulla on kaikki Open Patch Factorin osaamismerkit täällä niin kuin saman sivun alla. Eli jos mun pitäisi nyt jollekin perustella, että mä pystyn toimimaan vaikkapa OPF:n adminina ja pystyn toimimaan näissä ympäristöissä, niin ei mun tarvi näitä merkkejä jokaista jakaa erikseen, vaan mä jaan tämän sivun. Eli täällä on sitten ihan niinku samanlaiset jakomahdollisuudet kuin tuolla yksittäisessä merkissä. Ja sama juttu, mä oon käyttänyt tätä tämmöisenä niin kuin enemmän portfoliotyyppisenä työkaluna, eli oon suorittanut tuommoisen digiopettajan erikoistumiskoulutuksen, mihin mä oon koonnut kaikki mun oppimis- ja kehittämistehtävät täällä, ja sit mä oon vielä laittanut tänne QR-koodina aina sen kyseisen osaamismerkin, minkä mä oon saanut. Eli hyvin niin kuin monipuolisia mahdollisuuksia näille sivuille, mutta ehdottomasti ainakin siitä näkökulmasta, että haluatte jakaa useamman osaamismerkin kerralla. Ja sitten taas tämä profiili on vielä niin kuin astetta tämmöinen isompi juttu, eli jos te haluattekin sitten jakaa ihan kaikki osaamismerkit, mitä teillä on kerralla, niin se onnistuu sitten tätä kautta. Eli mulla on tämä linkki esimerkiksi omassa LinkedInissä näkyvillä. Eli jos joku haluaa tarkastella, että mitä kaikkia osaamismerkkejä mulla on, niin pystyy sitten sen linkin kautta näkemään sen koko kokonaisuuden. Eli 3 tapaa. Voit jakaa yksittäisen merkin, voit jakaa merkeistä kootun sivun, tai sitten voit jakaa jopa kokonaisen profiilin, missä näkyy ne kaikki sun osaamismerkit. Yes. Mutta sitten se ympäristö, mikä tuo tähän sitten niin kuin vielä lisää ominaisuuksia. Eli nyt oltiin ihan täällä peruspassportissa ja käytiin niin kuin läpi niitä toimintoja, mitä niin kuin liittyy tänne. Mutta sitten meillä on mahdollisuus ottaa sille meidän omalle organisaatiolle tai verkostolle, tai mikä se nyt sitten ikinä niin kuin onkaan, jolle me halutaan tämmöinen ympäristö tehdä. Niin me pystytään ottamaan tämmöinen ympäristö käyttöön. Mennäänpä tuonne etusivulle. Noin. No, mihin ihmeeseen mun ympäristö nyt hävisi täältä? Katsotaanpas, mä en saa nyt sitä klikattua täältä auki. No, apua. Mihin hävisit ympäristö? Täällä on asetukset. No, tullaanpa uudelleen sisälle. En ymmärrä, mihin ympäristöni hävisi. Mennäänpä uudelleen. No niin,
Nyt. Eli tosiaan tuolta omasta kuvasta kun klikkaa, niin sieltä sitten saa näkyviin ne ympäristöt, mitä sä itse hallinnoit tai missä olet itse jäsenenä. Ja tosiaan näitä nyt ei voi näitä ympäristöjä siis itse lisätä. Eli jos haluaa tämmöistä ympäristöä kokeilla, niin sitten yhteys Erikkiin. Eli tämä pitää sitten käydä tosiaan erikseen tänne luomassa. Ja Erik voi sitten kertoa totta kai siitä prosessista vielä lisää, mutta mä voisin nyt vähän sen näyttää, mitä mä oon lähtenyt itse tänne testailemaan. Katsotaan nyt vaikka tuota meidän Oulun ammattikorkeakoulun tiimiä. Eli nyt kun ollaan täällä meidän tiimissä, niin täällä muuttuukin nyt sitten väritys. Eli mä oon tänne nyt ihan tarkoituksella sitten tehnyt tämmöisen vähän oranssin värityksen. Eli tämä erottuu nyt sitten siitä, ettei ollakaan enää siellä ihan perusympäristössä. Mutta mulla on täällä käytännössä niin kuin samat työkalut kuitenkin käytössä. Eli käyttäjänä mä voin tulla suoraan tänne Oulun ammattikorkeaympäristöön ja käyttää tätä passporttia tämän kautta. Eli mä pystyn tosiaan kutsumaan tänne jäseniä, tai sitten mä voin laittaa semmoisen kutsulinkin, mitä kautta sitten kuka tahansa voi tänne liittyä, tai mä voisin vaikka tehdä semmoisen osaamismerkin, mikä sitten toimii samana semmoisena kutsumerkkinä, eli kun sä sen osaamismerkin saat, niin sitten sä automaattisesti ohjaudut tänne, eli mahdollisuuksia on monia. Mutta se, mitä me nyt ollaan niin kuin ajateltu, että me täällä ympäristön puolella tehdään, että me tosiaan niin kuin kutsutaan tänne meidän opettajia. Eli ei tässä vaiheessa opiskelijoita, vaan opettajia. Ja me tehdään tänne tämmöinen, meillä on opettajille tämmöinen digipedagoginen osaamismerkistö, niin me kootaan tänne vähän niin kuin tämmöinen vertaistukiympäristö. Eli me kootaan tänne semmoista niin kuin tukimateriaalia siihen, että miten sä nyt lähdet sitä osaamismerkistöä suorittamaan. Ja sit sä samalla täällä niin kuin näet niitä muita käyttäjiä, jotka on osaamismerkkejä suorittamassa ja niin edelleen. Eli tämä on vähän niin kuin tämmöinen meidän niin kuin yhteinen verkosto niille opettajille, jotka tällä hetkellä niitä osaamismerkkejä suorittaa. Ja me ollaan tosiaan tehty tänne tämmöisiä minimappeja, mikä siis tarkoittaa tämmöisiä pieniä karttoja, joiden kautta me nyt sit voidaan niin kuin visualisoida niiden opettajien polkuja niiden osaamismerkkien parissa. Eli meillä on nyt esimerkiksi tämmöinen, tämä on itse asiassa vielä niin kuin vähän vanhalla ilmeellä toi meidän digipedagoginen osaamismerkistö, mutta ollaan tehty tämmöinen minimappikuva, mitä sit opettajan on helppo lähteä tämän perusteella etenemään, että hän saa niin kuin kaiken tarvittavan tiedon täältä, eli jos hän vaikka haluaa lähteä hakemaan tämmöistä osaamismerkkiä, niin hänellä on täällä linkit, mitä kautta hän pääsee sitä osaamismerkkiä hakemaan ja saa semmoiset perustiedot, eli toimii myöskin semmoisena niin kuin tiedottamisena, ja hän pystyy tätä kautta vähän sen katsomaan, että missä hän on menossa ja niin edelleen, eli hän pystyy tämän polun niin sanotusti lisäämään täältä omiin tavoitteisiinsa ja sitä kautta sitten suorittaa sitä läpi. Eli tämmöinen mun mielestä niin kuin kiva visualisointi sille ja semmoinen vähän niin kuin etenemisjärjestys, että miten tosiaan täällä on tarkoitus tehdä. Mä oon täällä käynyt katsomassa muiden tekemiä minimäppejä ja huomannut, että mun minimäppi ei ole mitenkään vielä kauhean visuaalinen, että vaatii vielä aika paljon viilausta. Mutta yhdenlainen nyt niin kuin kokeilu kuitenkin siitä, että mitä mä voisin täällä tosiaan ympäristön puolella tehdä. Mutta mekin tosiaan vasta nyt tätä ympäristöä testaillaan, mutta ajatuksena on tosiaan, että me tehdään opettajille tänne semmoinen yhteisö, missä kaikki, jotka suorittaa näitä samoja merkkejä, niin pystyvät toimimaan ja saavat sitten sitä ohjausta sille omalle työlleen. Ja sitten tulevaisuudessa me otetaan varmastikin käyttöön niitä muita ominaisuuksia, mitä tämä ympäristö tarjoaa, joista Erik tuossa kohta kertookin enemmän, eli että tätä kautta olisi mahdollisuus sit arvioida osaamismerkkejä ja niin edelleen. Mutta tosiaan niin kuin tässä vaiheessa niin ollaan ajateltu, että tämä on enemmän tämmöinen yhteisö. Ja mitä tämä niin kuin mulle taas sit antaa, koska mä hallinnoin tätä kokonaisuutta, niin mä pystyn taas täältä sit niin kuin tosi näppärästi myöskin niin kuin näkemään sen, että mitä nämä ihmiset, jotka on täällä yhteisössä mukana, niin mitä he tällä hetkellä tekee, minkälaisia merkkejä he on suorittaneet ja mitä täällä tapahtuu. Eli mä saan tosi hyvin niin kuin erilaista
tilastotietoa sen tueksi, että mitä näille meidän merkeille oikeasti tapahtuu täällä Passportin puolella. Ja se on varmaan mulle tämmöisenä niin kuin adminina ja merkistön hallinnoijana se kaikkein niin kuin tärkein juttu. Että mä pystyn, niin kuin, se on vähän niin kuin HR-työkalu silloin mulle, eli mä pystyn niin kuin tätä kautta pysyn tosi hyvin kärryillä siitä, että mitä näille osaamismerkeille kuuluu, ja pystyn tosiaan näkemään, että mitä kaikkea nämä mun yhteisön jäsenet on täällä tehneet. Näin. Mutta mä voisin nyt tässä vaiheessa oikeastaan antaa tuolle Erikille puheenvuoron, koska Erik pystyy nyt sitten vielä mua paremmin niin kertomaan niistä tulevista ominaisuuksista, ja jos jotakin sellaista nyt oleellista ja tärkeää jäi mulla tuossa sanomatta, niin pystyt sitten myöskin lisäämään. Niin annan puheenvuoron sulle, Erik.